Katsellessani syksyn Blast Premier-finaalisarjaa ja varsinkin Navin otteita siellä, aloin miettimään, että mikä saa minut katsomaan aina juuri sen joukkueen otteluita, jossa Aleksi B pelaa. Onko se Aleksin kauniit taakse kihartuvat hiukset vai voisiko taustalla olla jotain muuta? Tällä videolla haluankin pohtia, ei pelkästään sitä, miksi minä seuraan Aleksin otteita kuin se vanha kuuluisa High-laivaa, mutta että miksi Suomessa ylipäätään tuntuu, että Aleksi on seuratuin kotimainen kynäniska tällä hetkellä. Jotta ymmärtäisimme nykyhetkeä, meidän tarvitsee palata ajassa taaksepäin. Ei ehkä ihan dinosauruskaudelle, mutta vuoteen 1995. Jos et tiedä, mitä Suomessa tapahtui vuonna 1995, oot varmasti just oikein ikäinen katsomaan tätä videoa. Suomi on henkeä ja vereen jääkiekkomaa. Vaikka kaikkea ei kiinnosta kotimainen liiga tai NR, niin Lätkän MM-kisoja katsotaan lähes poikkeuksetta melkein jokaisessa kotitaloudessa. Tämä juontaa juurensa juuri MM-kisoihin 1995. Silloin Suomi voitti ensimmäistä kertaa historiassaan jääkiekon maailmanmestaruuden. Tästä vuodesta tulee muun muassa sanonta torilla tavataan. Suomen jääkiekkomaajoukkuetta palvottiin. Suomi oli juuri voittanut isäntämaa Ruotsin, joka oli selkeä ennakkosuosikki finaaliin lähdettäessä, mutta ruotsalaisen päävalmentajan Kurt Lindströmin johdatuksella Suomen joukkue ylsi uskomattomaan lopputulokseen. 4-1. Suomi pölli jopa Ruotsille varatun voittolaulun Den Gliderinin. Pääasia ei ole, että Suomi voittaa, vaan että Ruotsi häviää. 95 finaali tarjosi nämä molemmat. Tällaista samanlaista hurmaa nykysukupolville tarjosi myös Ense vuonna 2019. Ensen kokoonpanoon tuolloin kuului Allu, X7 Aerial, Nuori, Osu ja Sergei sekä koko porukan IGL:nä toiminut Aleksi B. Valmentajana toimi vanha kynäniska Twista. Ensellä oli ollut huikea vuosi, kun he pääsivät karsintojen kautta majoreille. Majorien Challenger Stagella Ense hävisi ainoastaan Renegadesille, voittaen kaikki muut alkusarjan ottelut. Jatkosarjassa Ense hävisi 2 ensimmäistä otteluaan, toisen jälleen kerran Renegadesille ja sitten Hellraisersille. Ensen turnaus oli vaakalaudalla. Ense kuitenkin päätti laittaa uuden vaihteen silmään ja voittaa seuraavat 3 BO3, kukistaen Bikin, G2 sekä Avangarin. Ensimmäistä kertaa ikinä oli Suomi-jengi päässyt majoreiden Champions-vaiheeseen eli 4. välieriin. Vastassa oli kuitenkin huikeassa vireessä sinä vuonna ollut Team Liquid, jossa tuolloin pelasi Nitro, Elike Twists, NAF ja Stewie 2K. Varmasti Pohjois-Amerikan kovin tiimi tuohon aikaan Mibrin lisäksi. Ensen mahdollisuudet paperilla olivat lähes olemattomat. Ense ei kuitenkaan kiinnostanut todennäköisyydet, vaan he lähettivät Liquidin kotiin 2-0. Tämän ottelusarjan jälkeen sana Ensen menestyksestä alkoi kiiriä. Semifinaalissa vastassa olisi Navi. Muistan olleeni ystäväni kihlajaisissa ottelun aikaan. Virallisten osuuksien jälkeen vilkaisin puhelimeni näytöltä, mikä tilanne pelissä oli. Yhtäkkiä ympärilleni oli kokoontunut suuri joukko muitakin ihmisiä katsomaan pelitilannetta ja pelin ratkaisuhetkiä. En ollut aikaisemmin kokenut vastaavaa Suomi CS:n tai ylipäätään CS:n parissa. Ensin lopulta voitettua Navin oli tunnelma katossa niin kihlajaisissa kuin muutenkin. Some täyttyi onnen toivotuksista ja tsempeistä Enselle finaaliin. Finaalissa vastassa oli voittamaton Astralis. Ja nyt isoja spoilereita finaalin liittyen. Astralis voitti Ensen näytöstyyliin finaalissa 2-0 ja kultainen pokaali jäi majoreilta saamatta. Tämä valoi kuitenkin uskoa suomalaisen CS:n tason ja myös tähän jengiin, joka oli majorien finaalien asti päässyt. Jos Ense olisi vielä voittanut finaalin, meininki olisi varmasti ollut 95 kaltaista, ainakin osittain. Ehkä samanlaiseen koko kansan hurmoukseen ei oltaisi päästy, mutta Ensen uskomaton runi majoreilla oli tämän sukupolven yksi yhteisiä kokemuksia ja Ensen joukkue kruunattu suomalaisen e-urheilun kuninkaiksi. Näin ei olisi kuitenkaan kauaa. Pian majoreiden jälkeen kuultaisiin shokkiuutinen. Aleksi B sai kenkää Ensestä ja tilalle Enseen tulisi Sani. Aleksilla olisi Ensen kanssa enää seuraavat majorit, jonka jälkeen Sani astuisi Enseen. Berliinin majorit menivät Enseltä kohtalaisesta tilanteesta huolimatta päättyen 4. välieriin Renegadesia vastaan. Huhut siitä, miksi Aleksi B sai lähteä Ensestä velloivat toden teolla ja Ensen peliliikettä kritisoitiin alan medioissakin kovaan ääneen. Tilanne oli kuitenkin mitä oli ja ihmiset jäivätkin odottamaan Aleksin seuraavaa siirtoa. Pitkään oli kuitenkin hiljaista. Aleksi B:n liikkeestä ei ollut oikeastaan kenellekään sen suuremmin tietoa. Jossain vaiheessa kuitenkin Dotan puolelta tuttu organisaatio OG alkoi kiusoittelemaan mediassa tulevasta CSK-joukkueestaan. Tässä vaiheessa myös muu media alkoi miettimään, olisiko Aleksin tuleva jengi tämä.
Ja niin kuin salami kirkkaalta taivaalta varmistus siitä, että Aleksista tulisi OG:n tuleva IGL oli varmistettu. Aleksin tiimikavereina oli vielä pääosin suurelta yleisöltä tuntemattomia pelaajia, lukuun ottamatta ranskalaista konkaria NBK:ta. Aleksin OG:ssa vietetty aika toi kohtalaisia tuloksia ilman mitään suurempia turnausvoittoja. Kuitenkin kaiken kaikkiaan tasaista suorittamista. Koronan takia vietetty online-aika kun tuli päätökseen, niin piakkoin sen jälkeen sai Aleksi lähteä OG:sta. Enselläkään ei toki mennyt vahvasti. Vaikka Aleksin lähdöstä ei kummaltakaan suunnalta tullut sen kummemmin juuta eikä jaata, niin huhut siitä, että syynä oli Allun ja Aleksin keskinäiset kiistat velloivat täysillä. Tämän lisäksi uumoiltiin, että Allu halusi Sanin tiimin, koska he olivat kavereita keskenään. Ensin vaatimaton menestys ilman Aleksi B:tä johti lopulta majorjoukkueen lopulliseen hajoamiseen. Tämän jälkeen muun muassa Sergei sekä muut ottivat sosiaalisessa mediassa kantaa Aleksin lähtöön ja tavallaan varmistivat huhut, joita oltiin mediassa jo pidempään uumoiltu. Aleksi oli saanut lähteä, koska Allu niin halusi. Aleksin jatko huippujoukkuessa OG jälkeen oli parhaimmillaankin epävarmaa. Siksi tulikin ehkä hienoisena yllätyksenä se, että Aleksi pääsi seuraavaksi G2:een kokeilemaan siipiään. Aika G2:ssa kuitenkin oli lyhyempääkin lyhyempi, vaan noin 9 kuukautta, eikä Aleksille jäänyt käteen muutaman kuukauden palkkoja kummempaa. G2:n jälkeen Aleksi siirtyi Ninjas in Pyjamasiin. Nipillä oli pitkään ollut ongelmia rosterinsa kanssa, eivätkä he olleet päässeet GOAT-Nipin tasolle enää sen jälkeen, kun Getright ja kumppanit saivat lähteä Nipistä uusille urille. Aleksi saapui siis pahimpaan mahdolliseen saumaan. Nipissä saavutettu menestys oli G2:n kaltaista, mitään suurempaa ei saavutettu, ja Aleksi sai myös lähteä Nipistä vajaan vuoden pelaamisen jälkeen. Nipin jälkeen legendaarinen Navi otti Aleksin palkkalistoille vuoden 2023 kesäkuussa, jossa tulokset ovat tähän mennessä olleet lupaavia. Aleksin ura ensin jälkeen on parhaimmillaankin siis ollut tähän mennessä ihan ok. Toki katsottuna kansainvälisellä mittarilla ja peilaten ensin menestykseen muutama vuosi takaperin. Miksi siis minä ja monet muut edelleen seuraamme Aleksin otteita joukkueesta toiseen? Ajattelen asiaa näin. Aleksi on edelleen parhaiten menestyvä suomalainen kansainvälisillä CS-kentillä viime vuosien aikana. Sen jälkeen mitä ensessä kävi, niin sympatiat ovat kyllä Aleksin puolella. Hänellä ei ole myöskään ollut helppoa OG:n jälkeisissä tiimeissä, jossa tiimien sisällä on kuohunut jo muutenkin Aleksista riippumattomista syistä. Vähän niin kuin Leijonilla tai Huuhkajilla, Aleksin edustamissa tiimeissä näkyy sellainen tietty notkahdus pelien jälkimmäisillä puoliskoilla. Peli lipsuu silmin nähden käsistä ja helppoja rundeja annetaan vastustajille. Seuraan siis mielenkiinnolla, koska tämä mentaaliblokki aukeaa. Minulla on vahvasti se tunne, että jos joku suomalainen johdattaa kansan kohti majorien voittoa, on se Aleksi B. Olkoon sitten kansainvälinen organisaatio tai Suomi-jengi. Toki unelmanahan olisi, että Aleksi pääsisi vielä suomalaisten kanssa samaan jengiin. Ehkä joskus havuja Aleksi B. Taitaa vaan olla Aleksin hintalappu liian suuri. Sitten, jos Aleksin johtama Poppo tai kuka tahansa suomalainen jengi tekee sen, että saa kotimaahan CS Major voiton, minä voin ainakin luvata, että torilla tavataan. Ja mä luulen, että mun lisäksi aika moni muu. Welcome to the big stage.